Joo, pöytä viimein saapu. Siinä olisi nyt sitten kasausosat. Osaakohan Laslo kasata tällaisen pöydän? Tällään pitäisi nyt kasata sitten. Tässä on jalat, kaksi kappaletta ja siinä on jotain putkenpätkiä, tollasia tulee tonne väliin. Tossa on se lasinen. Tossa on lasinen pöytälevy. Tollainhan sit pitäis suunnilleen tulla. Ton näkönen. Ei muuta kuin kasaamaan. Palikkatesti. Palikkatesti saa tarkkana olla, mutta onneksi on hyvät ohjeet. Hyvät ohjeet löytyy, niin ei muuta kuin ruuvia kiinni. Vielä on muutama osa jäljellä ja yksi lasilevy tuolla. Joo, aika simppeli kasattava tää on. Aika simppeli on kasata tällainen. Pistää vaan osat ohjeiden mukaan, niin hyvä tulee. Toi ei ole ihan kohdalla, mutta täytyy se laittaa ennen kuin kiristää mutterit. Tuollaan hieno avainkin tuli mukana, millä saa kiristetty. Ei periaatteessa tarvi omia avaimia. Lukkopihtejä vähän tarvii, että saa kiristettyä noin akselit, mitkä menee tää kierretanko, mikä menee täällä sisälle. Mut joo, kyllä se siitä pikkuhiljaa kasaantuu. Meni tässäkin taas varmaan tunti pari. Nyt on konttori taas viksattu. Vähän niinku vanhaan malliin. Tuttuun ja turvalliseen kaikki tavarat löytyy taas. Ja nyt sai tonnekin tilaa. Tuolla on kuntoilupyörä nyt sitten sopivassa paikassa ja sai vähän tilaa tänne lisää. Tuohon mahtuu kesällä sitten se ilmastointikoja hyvin. On tilaa kävellä täällä. Voisi tuo pöytä vähän isompikin olla, mutta tällähän nyt tuli hommattua. Ton tykin sai nyt tonne alapuolelle, se ei ole tossa pöydän päällä. Tossakin on vähän enemmän tilaa tässä pöydän nyt. Pientä konttorin viksausta. Joo, ei mulla taas muuta. Tässä on Laslon konttori. Kennon konttori on tässä. Näihin kuviin ja tunnelmiin.